No niin, onko skapailuttan ohitte? Ja nyt venaillaan tuloksia, pitäisi ihan kohta ilmestyä tänne, kun kaikki sarjat on ohi. Ja on sekava fiilis, en tiedä yhtään mitä odottaa. Kunto oli hyvä ja siihen on tyytyväinen ja ekaan vertailuun pääsin, mistä on iloinen. Mutta erilaiset asennot, esimerkiksi etuasento, mulla on tosi kierretty ylävartalo, niin ei saanut olla, piti olla ihan suoraa ja mulle piti 100 kertaa sanoa, että käänny telkkari eteen ja en tajunnut. Niin se harmittaa vähän ja toivon, että se ei sijoitusta mitenkään laskenut. Samoin taka-asennossa pitää olla toinen käsi lanteilla eikä liian eteen, ei saa mennä, että helposti siinä päässä sitten sanottiin. Mutta jännityksellä odotellaan nyt sitten tuloksia ja kävi miten kävi, mä oon iloinen ja tyytyväinen itteeni, että maassa maan tavalla sitten ilmeisesti ja näin Islannissa, mutta kohta selviää.